puun alla. Metsän villit eläimet nostavat kasvonsa puoleesi, kuu. Kuuletko surullisen ulvonnan? Kudot pääsemättömän verkon, avaruuden kultainen lukki ylitse maan. Vaellan veljieni kanssa sen alla, täynnä kauhua, kylmää vihaa. Maan päällä on kaikki suljettu meiltä. Omaamme on tuskin tomu jalkaimme alla. Elämän portin avaa kultainen avain vain. Nostammeko kasvomme epätoivon valkeat vuoren huiput puoleesi ulvoen? Vai murtaudummeko verkkosi läpi tyhjyyteen? Katri Vala.